Morjesta vaan. Morjesta vaan. Ollaan tuota Rebar Productions jälleen kerran. Ja ollaan tuota tämmöisellä vaelluksella, partiovaelluksella. Partiolippukunnan seikkailijo ja tarpoja ikäkausien vaellus. Kyllä. Ja me ollaan niinku ohjaajina ollut täällä. Juu, ja Pirkitän polkua ollaan kävelemässä. Ja... Lempäälästä, niinku Hervannasta tonne Lempäälän päin. Ollaan nytte yksi yö vietetty tossa vähäriutalaavulla. Vähäriutalaavulla, sinne, sinne käveltiin semmonen 7 kilsaa. Ja tänään käveltiin 5 kilsaa Vähäkausjärven laavulle. Tässä ollaan nyt se toinen yö. Huomenna vielä sit ois 5 kilsaa suurin piirtein käveltävää tonne Lempäälän lähelle. Lempäälän tien varteen. Joo. Nyt me otetaan meidän lippukunnan sudenpentuja, jotka on tuota, vaelluksella kanssa, tai päivävaelluksella, tuossa Kyynärönjärven laavulla. Ne on tuolta kohti tulossa. Ollaan niitä vastaan menossa. Ne tulee iltaa viettämään meidän kanssa tuohon laavulle. Saadaan vielä enemmän porukkaa mukaan. Joo. Mutta joo, me lähdetään katsomaan, että tulisi sudenpentuja vastaan. Joo. Moro.
Ei tää edes tarkentanut. Ei heillä tarkennus, ääkeli. Joo. Kakkaa! Ota nyt pois se hihna. Kätä ei maista.